Nelli Laitinen, pronssipeli on nyt takana ja valitettavasti 6-1 tappio Venäjälle. Mitalien ulkopuolelle jääminen on luonnollisesti iso pettymys, mutta miten sä näet tämän pronssipelin? No ei kyllä ollut mitään parasta peliä meiltä. Alussa oltiin ihan hyvin mukaan, mutta Venäjä kyllä teki kaikista paikoista, mitä niillä oli, niin maalit. Mitkä on päällimmäiset mietteet koko turnauksesta ja tästä teidän joukkueesta? Tai jäi vähän silleen vaisuksi ehkä tämä meidän suorittaminen, että yksi voitto vaan. Totta kai oltiin kovemmassa lohkossa, mutta jäi kyllä vähän hampaankoloon tämä turnaus. Entäs sitten koko joukkueesta, osaatko sanoa heti mitä analyysiä siitä? No totta kai oli tosi nuori joukkue, että niillä on vielä monet kisat pelaamatta. Tosi taitavia yksilöitä ja vielä kun kehittyy, niin tulee tosi hyviä pelaajia niistäkin kyllä. Ajatukset on nyt tietysti tiiviisti tässä turnauksessa, mutta paljon on vielä jääkiekkoa pelaamatta tällä kaudella. Niin näistä peleistä jäi varmaan jotain oppeja jatkoja. No joo, totta kai. Pääs pelaamaan noit pohjois-amerikkalaisia vastaan, että niistä saa aina oppia. Ei oteta tässä turnauksessa hyvät asiat mukaan ja jatketaan.